Morjentes, mun nimi on Rintahomman Antti ja mä oon Viinilehden viinihevo. Mun työhön kuuluu muun muassa viinien maisteleminen. Ja niin hauskaa ja iloista ja elämyksellistä, kun se viinien maistaminenkin on, niin kun maistaa tosi paljon, niin kyllä se alkaa jossain vaiheessa vähän tuntumaan työltä. Me ollaan mun kollega Juha Bärilunin kanssa tehty tämmöstä viinistä viiniin kirjaa 16 vuotta. Ja nyt on 17 vuosikerta työn alla. Meidän täytyy kesän aikana maistella satoja viinejä ja kerätä vähän muutakin tietoa tuota kirjaa varten. Ja siihen me tarvitaan sun apua. Tuu hankkimaan itsellesi muutaman viikon aikana viininenä viinilehteen. Pääset maistelemaan meidän kanssa vähän viinejä, vertailemaan omia arvioitasi meidän arvioihin. Katso, oletko yhtään samaa mieltä. Hae siis osoitteessa viinilehti.fi/duuni ja tuu jeesaamaan meitä kirjan teossa. Hippis!